finaali lähdössä. 200 meters freestyle for men final. Radalla 1 Tampereen voimasanan Anton Herra. Radalla 2 Swimming Jyväskylän Antti Viilus. Radalla 3 HSK:lle Samuli Heino. Radalla 4 on lane 4 Seals Swimming Club Darian Townsend. Radalla 5 Swimming Jyväskylän Severi Jalonen. Radalla 6 Swimming Jyväskylän Juho Lyytikäinen. Ja radalla 7 KV:n Lauri Leinonen. Radalla 4 uima Etelä-Afrikan Darian Townsend. Tällä matkalla maailmantilassa tällä kaudella sijalla 3. 1.42.79 oli hänen omitinsa aika Etelä-Afrikan maailmankapinossa kilpailussa pari viikkoa takaperin. Ja aamulla Townsend suorastaan verrytteli aikaa 1.47.06 ja oli suorasti aamun nopein. Ja näin lähdetään sitten taistelemaan tästä finaalista. 24.13 Townsendin aamuista tässä vaiheessa omitia. Erinomaista vauhtia hän lähtee Erinomaisella. Aika reilua maailmalla heti 8 vastaan. Kakkosena tulee 5. Severi Jalonen. Ja 3. tulee toisesta puolta Townsend ja hyvin vahvasti myöskin Samuli Heino. Kuin myöskin Antti Viilus. 2. Townsendin johtassa tullaan puoleen matkaan. 100 metrin käännös ja mikä on väliaika? 59.85. Townsend aloittaa alle 50 sekunnin. Hyvässä kannassa kuitenkin myös Severi Jalonen ja Jalonen saa tästä kyllä hyvät veturit itselleen. Lähestyvään 125 metriä. Ja kärkikaksit on muodostunut. Townsend vastassa johdossa. Ystävällä kakkosella tulee myöskin Severi Jalonen. Kolmannesta tilasta käydään tässä vaiheessa kovaa kamppailua. 150 metriä lähestyy. Ja näin tullaan. Townsend johtaa. Väliaika 1.15.88. Kolmas lista. 26. 3. Townsend pistelee hurjaa vauhtia. Kohti 8 tuli maalia. Severi Jalonen kamppailee vielä kiinnattomasti. Homma edellyttää vastaan. Hän ottaa tässä 2 aikana. Sinne menee sinne kolmas tila. Näyttää Townsend. Viimeiset metrit alkavat. 10 metriä matkaa maaliin. Etelä-Afrikkalainen tekee jälleen hurjan uinnin. Severi Jalonen hyvässä ilmassa kakkoseksi. Townsend tulee maaliin. 1.42. Olla 1. Darian Townsend. Severi Jalonen hiirtää erinomaiseen aikaan. 1.45. 7.10.8. Ja kolmas paikassa Antti Viilus. 1.52.56. Darian Townsend, 1.42.01 seconds ja etelä-afrikkalainen parantaa tässä uinnissa kauden parastaan. 1.42.79 oli siis tulos tuolla Etelä-Afrikan Durbanin maailmankilpailussa ja Townsend viilaa nyt lähes 80 pois ajastaan. Allonen on onnellinen vieressä ja hänellekin on huima tulos 1.45.78.